Hyvä on sen osa, joka ei vaella jumalattomien tavoin. Ei astu syntisten teille, ei istu pilkkaajien parissa, löytää ilonsa herranlaista, tutki sitä päivin ja öin. Hän on kuin puu, etten äärellä istutettu. Se antaa herralla neollaan, eivätkä sen lehdet lakastu. Hän menestyy kaikissa toimissaan. Niin ei käy jumalattomien. He ovat kuin akanat, jota tuulee ajaa. Väärintekijät saavat kerran tuomionsa. Syntisillä ei ole sijaa, vaan hurskaiden joukossa. Rohkia omiensa tietä, ja jumalattomien tie päättyy tuhoon.